Kirjastoissa on oivallettu, että ihmiset eivät pärjää pelkällä hengenravinnolla, vaan haluavat tehdä jotain omilla käsillään. Tänään kaupunkiverstaalla suunnitellaan 25 tunnin aikana peli. Tapahtuman järjestää Helsingin kaupunginkirjaston pelinpaikkahanke. No, me lähetettiin kutsuja vuoden 2013 Finnish Game Jam Helsingin osallistujille. Eli kysyttiin siellä niiltä Game Jamittajilta, että ketkä olisi kiinnostuneita tekemään lautapeliä meidän kanssa. Saatiinkin ihan mukavasti 15 nimeä sieltä. Ja sitten me on ihan lähetetty avoimia kutsuja ja pidetty avointa ilmoittautumista. Ja tuli melkein täyteen meidän lautapeliverstassa. Ihan eri alojen osaajia. Tarinanikkareita ja graafikoita ja sitten tuon gameplayn eli pelattavuuden asiantuntijoita ja muuta sellaista. Nimenomaan työskennellään näiden kaikkien osallistujien ideoiden kanssa, joista me yritetään keittää sen kasaan. Ja saada yhteinen niin kuin näkemys tässä. Joo, siinä teillä on selkeästi tekemistä vielä. On. Mikä sai teidät tulemaan tänne? Kiinnostus pelialaa kohtaan. Pitkä historia pelaajana. Se jo saa niin kuin tuomaan, kun näkee tämmöiset mainokset. Ja oikeasti kaikenlaisia roolipelejä, lautapelejä, tietokonepelejä, kaikki pelit. Eli kaikki te itse pelaatte myös. Totta kai. Meillä on kolme kriteeriä siihen. Yksi on se, että kaiken ikäisille sopii. Sitten on se, että sen peliaika ei olisi hyvä, että ei olisi mikään ihan älyttömän pitkä. Eli mielellään 90 minuutissa pelattava. Ja sitten, että se olisi lauta- tai korttipeli. Eli roolipelikirjaa ei ruveta kirjoittamaan ja digitaalista peliä ei ruveta tekemään, mutta muuten, no totta kai me toivotaan aika tarinallista peliä, että silleen, mutta aika vapaat kädet me annetaan niille meidän pelintekijöille tässä vaiheessa. No, mikä sellainen termi on hyvä peli? Tässä niin monella tavalla jo määriteltiin sitä aiemmin, että siinä on niin kuin tarina on yksi osa tai jopa graafinen ilme voi määritellä hyvän pelin. Sen sanotaan, että siitä tulee niin kuin porukalla hyvä kokemus. Sehän uppoutuu, lepää mukaan. Sanotaanko, että nyt on meneillään semmoinen niin sanottu viimeiset tunnit pinnistelyvaiheet, yritetään saada peli jonkunnäköiseen kuntoon. Ja kaikki niin kuin siinä puolta yhteen hiileen, että saa viimeiset jutut valmiiksi. Meillä on hahmot valmiina. Sitten meillä on tämmöiset pelitokenit, millä sitten pelataan resurssipalat, jotka tulee olemaan 3D-tulostettuja malleja. Eli tämähän on tällainen niin kuin korttipeli, pääosin kortteja, jotka on pahvista ja sitten on tämmöinen pahvinen pelialusta. Ja näihin me ollaan sitten tekemässä grafiikoita.